on edelleen. Niin. Seuraa viereksi. Ja kissoja. Samoin kuin leppäkertut, kortit, kissat, hevisaurukset. Mennään tässä vähän järkässämme täällä jo etuihin. Eli näin, meillä on kissat kumartamassa ja leppäkertut ja kiiltomadot. Eli Happy Family-tunteja on aina kerran viikossa päiväaikaa, missä sitten pääsee lapset äidin tai isän kanssa tanssimaan. Ja sitten siellä on meidän kortit, Heikin urheat herrat. Joo. Paljon aplodeja. Erika, Liisa Ihmemaassa. Merci, très bien. Ja sit iskät ja äskät tulee ihan rauhassa just vastaan lapsia, ei ole mitään hätää, odotetaan niin kauan, kaikki pääsee. Nyt on se tärkeä vaihe. Nyt päästään sinne syliin ja viereen istumaan ja kuulemaan, miten hyvä sä olit. Toitte kaikki tosi hyviä ja nyt se pitää vaan sitten muistaa sanoa ääneen. Omia lapsia ei kyllä kehuta liikaa, ainakaan tässä maassa. Kilpailussa, kaikissa IDON kilpailussa ympäri maailmaa, International Dance Organization, on 12 suurta ryhmää tai suuria lajeja. Muodostelmat on niistä yksi. Ja muodostelmissa tanssijoita on maksimissaan 24, minimissään sitten se 8. Ja muodostelman lattian koko on itse asiassa vähän isompi kuin mitä tämä meidän lava täällä on. Joudutaan nyt vähän tässä sitten tänään kaikissa muodostelmissa vähän säätelemään ja olemaan varovaisia. Muodostelmissa oikeastaan se tärkeä tekijä on se, että siellä on erilaisia kuvioita, yhdenaikaisuutta, ideaa, ajatusta. Lajina on siis showtanssi, se voi olla. Meillä aikuisilla vaan tuppaa usein se elämä olemaan sellaista, että on hirveän monta asiaa, mistä pitää pitää huolta. Pitää pitää huolta perheestä ja työstä, käydä kaupassa ja siivota. Ja välillä tuntuu, että se pää räjähtää sen kaiken kiireen keskellä. Ja tää Step Up Show School omalla tavallaan me koetaan olla sellainen pieni, mikä se voisi sanoa, keidas, mihin pääsee vähäksi aikaan eroon niistä arjen murheista ja muista asioista. Meidän motto on se, että rakkaudesta tanssiin, esiintymiseen ja hyvään oloon, ja sitä me tavoitellaan. Ja meidän tehtävänä, niin kuin teidänkin siellä on, pitää huolta, että lapset pääsisivät kasvamaan vähän stressittömämpään yhteiskuntaan. Ei tarvitse aina juosta niin kovaa, eikä tarvitse olla maailmassa tehokkain. Tärkeintä on se, että oikeasti rakastaa, pitää huolta itsestään ja läheisistään, ettei elämässä käy niin kuin näille naisille, kun lavalle tulee nyt. Sitten tietenkin, jos käy hyvin, se elämä saattaa muuttua jossain vaiheessa. Katsotaan, käykö näille meille sillä tavalla. Lähdetään mun koreografiaan otsikkoon nimeltään Hunting for Happiness. Ja me tehdään tää ekaa kertaa yleisölle ja mua jännittää ihan hirveästi ja mä oon tuonne ylös katsomaan, koska mä voin mennä tonne sivuun. Ja sovitaan taas, että mä jännään, te voitte vaan tehdä. Eli ihania mimmejä, meillä on ollut hieno vuosi. Me ollaan treenattu ja väännetty ja koreografia on ollut väillä ihan pihalla ja muuttanut kaiken ja muuttanut 30 kertaan. Tältä se näyttää tänään. Miltä tää näyttää 2 viikon päästä, sitä ei vielä kukaan tiedä. Mutta esitys on nimeltään siis Hunting for Happiness ja Adults 2. Säteilkää!
Hyvä Leena! Ihanaa, kiitos! Hunting for Happiness. Onnea etsimässä. Eli Adults 2 sarjan alaikäraja on 31V. Siitä ylöspäin saa tähän osallistua. Tässä oli Happy Hour 20 plus ja musikaalin Hair nimibiisi Hair. I'm just a hairy guy. I'm hearing you tonight. Hair, that's a fright. I'm hairy high and low. Don't ask me why. Don't know. It's not for lack of bread, like the Grateful Dead. Darling, give me hair with hair, long beautiful hair, shining, gleaming, steaming, flaxen, wax. Give me it down to there, hair, shoulder length or longer. You're baby there, mama, everywhere, daddy, daddy, hair. Oh, it's always got my hair. Let it fly. Ja siis nyt äsken oltiin lastensuojelussa, nyt mennään junioreihin, ehkä vähän ikää lisää. Lotta Salonen.